No niin. Tässä vissiin ruveta pikkuhiljaa kuvailemaan jotain videoitakin. Eli meillä on ollut toinen kamera rikki, mitä on nyt kuvattu GoProlla, minkä kaivoin kaapista, että saa oikeasti jotain kuvattuukin. Se on hoidossa, eli ei olla oikeasti kuvattu ollenkaan nyt tässä koko talven aikana. Jotain pientä edistymistäkin on tapahtunut. Eli komppari on uudessa hallis, vaihoin kaupunkiin Lappeenrannasta Imatralle tän kanssa ja on tähän jotain saatu tehtyykin. Eli tällä hetkellä olisi pienet ruostevaurion korjaukset menossa. Täältä löytyy vähän hepposta metallia. Täällä on takakontin pohja, on tehty uusi. Sisusta on vähän maalattu. Täältä on vähän ruosteita poistettu. Toinen puoli on vielä kesken. Sisälokarit tehty, hienot. Moottori on vähän, täällä on pieni prokkis päällä tän kanssa. Mutta kyllä se siitä. Mä kerkesin mallailla vähän silleen oikeesti jotain fitmenttejäkin. Voin laittaa kuvat niistä nyt tähän. Eli tiedetään minkä näköinen tulee näillä kaikilla vehkeillä. Tosiaan, tätä. Ai niin joo. Kyllä mä tännekin tein. Käsijarru pirikke. On hieno. Se jää kivasti piiloon. Mut tosiaan. Tässä olisi nyt täällä on vähän tunkkauspaikat pehmeänä. Eikä ihan vaan vähän, vaan aika vitustikin. Näille pitäisi tehdä jotain. Mulla on jo niihin vähän suunnitelmaa, miten me niitä fiksailen, mutta kattoo mitä tulee. Helmat tulee uudet. Nää oli sen verran freesit. Tässä ei ollutko tämmönen. Niin. Eikä parempi, että tekee uusiksi. Saadaan ehkä kestävä. Joo. Voisin vaikka aloittaa täältä tekemään pientä paikkausta tänne. Taian ihan vaan vetää kyllä nyt tämän täältä pois. Joo. Se on vähän pehmeä. Tää on kyllä vitun surullisen näköinen.
Vittu. Moro. Lisää vaan löytyy. Tää on ihan kiva. Mutta ei sit mitään. Leikataan pois. Tehdään uutta tilalle. Tää on onneksi tämä takapuoli nyt on aika hyvä. On täälläkin vähän. Tää on niinku... Träpisee vaan maali pois. Pelti on kova. Tää. Ei niinkään. E36-kopan harrastamisessa on hyviä puolia myös se, että se ei ruostu. Nyt voi tehdä ihan niin kuin noita kaikkia. Voi asentaa look cool partseja pelkästään, ei tarvitse paljon hitsailla. On hyvä. Ja en oo ees vielä tutkinut toista puolta. Nää nyt on onneksi täältä ylempää aika hyvässä kunnossa, että se on jäänyt niinku. Siellä on ollut kosteutta. Maalla ole aika vitun valmis. Ne ei kerta nyt ruvettu tekemään, niin vittu kun nyt tehdään saatana. Vaikka tää nyt aika paalikoppa onkin, mutta onpas tehty. Ei tarvitsisi ehkä sitten ensi talvena miettiä sitä. Toivottavasti. Tai sit sieltä löytyy ensi talvena sitten jotain uusia. No niin. Tämmösen korjauspalasen. Ja se istuu aika lailla siihen. Saa se siitä umpeen ja sit tonne taakse. Mä teen erillisen palasen, mä en jaksanut ruveta taittelemaan. Meni liian hankalaksi minun simppeleille aivoille. Unohtu sulkea silmät. Vittu näe mitään. Oh. Ai vitsi! On niin hieno. On niin hieno. Eipähän oo ruostettu. Siellä on takapuolellakin pien läntti, niin toi Janni. Se on ihan vittu hyvä. Seuraavan sit tuo. Mutta nyt vielä lähden kyllä ainakin vittu himaa. Joo, nyt se painaa vaan kerran, niin se lähtee kuvaan. Oi. Se on vaan vittu se nappi. Niin onkin vittu paskanappi. Mikä harrastus? Hyvä harrastus. Onks väärä harrastus? Ei, off-season harrastus. Tää on hyvä harrastus. Mikä harrastus toi? Se on Ympärivuotinen harrastus. Kokovuotinen harrastus. Kokovuotinen harrastus. Jämmin harrastus. Mikäs vammainen paikka tää on, kun eihän täällä oo hissiä, ei oo. Tänne on vaan joku laittanut tämmösiä ihmisputkiloita johonkin mökkiin. Tää on Savitaipaleen takapihaparkki niin sanotusti. Jeppi Sepulis. Meillä on linssissä tai paska. Kaa nyt lähtee. Mielestä? No näet. Nyt lähtee. Tää vittu.
osa. Aika hullu stuntti. Danililla oli siinä videossa, kun teki lumitöitä. Jäätöitä. Tää on next level hommaa. Tuuko se satanut vettä? Nää tulee tänne takaa, että pitäis heittää pidemmän. Se on aukeaa sen perin. Ihan liian tuolta. No niin, jos on joku kunnon rautalapio. Vittu kun tuo toinen ovi ei toimi mitään ulkoa. Vittu mitä paskaa. Se ottaa joku mitä hakata. Ei voi rakentaa auton, ei pääse hallille. Niin, tässä ei tuli syy. Sen takia se on. Joo, järeämä taas se käy. Tässä sisälle. Vasta me täällä kävi. No! Näin menet halliin. Ei siinä. Ihan helppo ja kiva. Positiivista. No. No niin. Ylipäänsä niinku itse asiaa niinku, että... niin, tästä voi kyllä ottaa muuta. Puvun takasta ei enää varmaan lämmintä olla. Ilo. Eihän nyt, kun se on hyvä moottori. Kyllä mulla on tää projekti, minkä minä aloitin. Niin se on vasta tuot. Me tätä niinku tunnin tein ja sit me tätä... Siinä kato alapallo on. Kuinka paljon. Joo. Ja uusi on tossa tulossa. Juu. Sen verran tein. Ihan hyvin. Täällä on muuten... Noniin, on sauva. On tuninkia. Sitten täällä on joku... Valot päälle. Tää on niinku minun tämänhetkinen ongelma. Kato nyt kun me on fitmenttiä saa. Juu. Oot. Ihan viimotteen päälle. No ihmeellisesti sulla on vatu napaa tuolla asti. Kato se on. Testissä. Joo. Takanakin on muuten tää Oho. fitmenttiä. Jumaa kautii. Ne on aika hyvät. Joo, eli Eli Volvo 740. joo, höntsäauto. Mutta no tein huomaa sisään, että siitä tulee höntsäauto. Ei oo mitään. Vähän oli hommaa Ja siistimistä. sit siihen Ja siihen tulee tämmönen moottori. kiisseliä. Kiisseli. Ei tuu kiisselimoottori, mutta... Mutta Joo. V8 henginen. Pojat kiusaa, kun on 3 litrainen, mutta... elikkä Tällä sitten, kun toiset ajaa ja toiset korjaa. On hyvä. Tomaksen E38 purettu. Kyllä. Koko tekniikka. On hyvä. Siellä on manuaali laatikko, Bevaren oma V8-lainen ja M60 B30 Eli siis niinku isojen poikien moottori pieni. on. Sillä sit toivottavasti. Ei hirveän lupaavalta ei näytä, mutta luvataan, että teistä pitäisi kerran elää. Saimme katsoa Tomakselta kartaaninkin. Jostain niin. Ja putken päät tai putken alut. Tässä me voi muuten näyttää, kun katsotaan tätä autoa.
Tää on ihan viimeisen päälle. Slammed. Tää on ihan viimeisen päälle tää on. Tää on tälleen hiottu ja poistettu maali. Tai no, tässä näkee, siinä on ollut tämmöstä valmistelua. Alettu tekemään. Täällä on vähän jokin, täältä kato. Ihan viimeisen päälle pohjaa tehty. Ei se ole jotain pölyä. Niin minulla on tossa yksi osa, mistä voi näyttää millainen maalipinta tässä oli. Tää on ihan viimeisen. No tästäkin näkee jo. Se ei oo niin hyvä. Täältä katosta näkee, miten sitä on joutunut irrottaa sitä maalia. Se oli hyvä maalia, mutta täällä on hyvä maalipinta. Tähän ei ryhtynyt niinku tänne. Tälle tekee yhtään mitään. Niinku... Alright. Saako tän niinku kameralle? No saa sen silleen. Sitten onhan saanut, jos valoa näyttää. On kyllä hyvä. Ei näytetä valoa. Se on niinku... Se on vähän niinku, että siihen on heitelty sitä maalia. Tässä varmaan on semmosia kunnon... Siellä on kaikki koivun lehistä lähtee alle. Joo. Se on Maskina. puhas. Maskina Volvossa oli tämmönen... Tää on niinku vimosen pääsi, että... Se on Petri. Petri on aina mukana, että tää on pakko laittaa. Petri on siinä. Kaikki hienoinen lasenen. Tää on hyvä peli varmaan. Sä oot tolppia tuunannut. Ja seiniä maalannut. Kato joo, me sisusti. Tein tämmösen pöydän. Sohvan. Niin. Täällä on vielä. Se on laiska. Mien asento on 91 takapäätä alusta. Kun etupää piti asentaa vaan, kun etuiskasta. Tää on kyllä uudet vanteet. Ihan viimeisen päälle sopii tyyli. Tommosen kyllä tein. Siinä on toi. Siinä on tommonen. Semmosen tuuli. Toi ei olla sinun käsialaa kuitenkin. On se. Oho. Se on minun käsialaa. Minä ajattelin, jos minä ostan vielä ladaa, en osta ladaa. Sitten kun tuo jämää puista tämän pöydän, niin tää on ihan niinku rakennusmies olisi tehnyt. Se on vähän simmattu. Simmasin tommosella. On hyvä. Joo. Tosiaan. Kuule ei suka... Mennään kohta kuvaamaan, että sä oot vähän ehkä kuvannut jo. Olen. Ei kannata vittuilla. Tosta pintaruosteesta ei nyt kannata paljon vittuilla. Juu, ei. On mulla muuten ruosterireikä. Ei kilpaile kyllä siukaan tässä hommassa, mutta on ruosterireikä. Löysin. Tässä kun avataan, niin tuolla on ruosterireikä. Harmi kun ei näy oikein. Siellä on ruosterireikä, muuten ei oo oikein. Pintaruostetta. No ei ole mitään. Niin, siihen kuvaa. Siellä ei tarvitse jättää kuin kittiä vai. Ihan hyvä peli. On hyvä. Ja tässä on... Laitoinko näitä kiinni? Tuo laitoin. En sit näytä. Siellä on alla semmonen joku patentti. Toi bensatäyttöputken siihen joku patentti. Se pitää... Mä oon saatu tuo muovi irti, mutta se on niin rumaa se patentti. Eikä sitä uusiksi tehdä. Joo. Joo. Eli tämmöstä täällä. Joo. Siihen sais kaupata, minulla on jotain osia. Ja vois tarvita. Kuppipenkki. Kuppipenkki. Yksi kopel keula. Niin, muuten joo. Sen tarvis. Yksi kappale. Facelifti varmaan. Käytiilikeulakin, mut koko keula tarvis kaikki osat. Konepelti, logarit, etupuskuri, maski. No maski mulla on hieno. Mutta ärsyttävästi nuo vittu ledivalot välkkyy tässä. Niin voi olla. Se on vaan vittu. No, se haittaa. Niin, maski. Minulla on kyllä Petri-maski. Tarvii vähän kaikki olo-osat, jos ollaan tämmönen purus. Tai on vaan, haluaa vaan luovuttaa omasta käyttöautosta, niin sekin. Ei silloin niin väliä. Semmonen. Tämmöttis juttu. Tää on Sydämi. nyt pelastettu raakkaroinnilta. En tiedä, onko se väärin vai oikein, mutta sillä yritettiin. Ai niin, mulla tullut. Ja tuo, no se on. No se on pienellä tauolla, mutta kyllä se varmaan kesällä ottaa. On se spoileri. Niin joo, se on muuten tullut. Spoileri. Se on mallattu. Jumala. Se on heitetty vaan niin päälle. 326 power. Joo. Tyylispoikka. Niin, kyllä se siihen sit sen korisarjan saa. Natsaa, jos se tulee se.
Nää me noin tuosta Mersusta. Niin. Me noin tähän 3. Elikkä VSMX tulee Shedaniin levitetty. Jumalämpöi. N-väy. Ihan hitoa. On hyvä. Ja M43. Mersulla en tiedä mitään. Mm. En tiedä, siinä se on. Se voi 300 € tulla hakea pois. No mies sitä 2,5 möi, mutta Otto sanoi, että ei saa myyä. Mä en tiedä mikä sillä Otto oli, se haluu sen, mutta sit se vittuilee vaan, mutta en tiedä kai se. Ei se. Ensin sanoi, että 150, niin se ostaa, niin minä vien sen. Mutta mä sanoin, että mulla meni enemmän rahaa sen viemisen, niin mies tiedä. Semmi on tätä. Niin joo, se on kyllä. Se on tehtävä nyt semmoset isot. Me laitan se kato Vegasin kanssa. On gutted. Tää on kato race car. Joo, tää on minkä. Oi muuta, me otamme vaihkekin nuppia siinä. Ratti. Ratti on myyty. Oh. Joo, se on Nikon ratti. No. Siinä me ostin se penkikin, mutta Niin. onpahan siihen kaikki osat, jos sen haluaa. Niin. Tai suunnilleen kaikki osat. Eli siis tarkoitushan oli laittaa, koska leimaa on vielä. Niin on vielä on hetki. Niin mihin asti se on? Maaliskuu. Maalis varmaan. No milloin? Ei, huhtikuun. Vai tai maaliskuun loppuun, jompikumpi. Koska huhtikuussa me haettiin tää... Huhtikuu, koska huhtikuussa me haettiin tää Joensuusta. Niin saa sillä ajan niin Niin, siihen on siis niinku uudet nää niin etuvarret. Joo. Ei saanut kaupasta jousikuppeja samana päivänä, niin meni mutiin. Niin jousikupit pitäis vaan, koska ne on joku täältä leikannut pois. Sitten alatukivarret olisi niin. OK vaihtaa. Niitä on joku... Täällä on joku modifikaatio. Alusta näkyy nyt taas. Alusta sarja. Jää nyt saatana, onko tää vielä banaanipuoli? On. Ei se näy se banaani. Eikö sitä? Joo, on hyvä. Niin kun kuvaa, niin vaikka jollain voi ottamaan tämän. Niin, kato nyt ymmärtää, että millä nää saa oikeesti matalaksi. Ei kun tää ei kulma. Siinä on muuten se toi. Oi niin joo. Mie vähän suorasta. Saa kilpun paikalla. Tää viimeisen päälle. Tää semmonen. Se jäätti Scanialla päin. En tiedä. Täällä tämmöstä. Niin, ei tapahdu mitään. Syksyllä tapahtuu. Tuon puriin ja hioin. Poistu maalta. Nyt sä voisit kasata keväällä. Syksyllä purkaa ja keväällä kassa. Mitä sitä nyt talvella tänne tullut? Niin. Vitun kylmä. No just se, että on kylmä. Täällä oli yhdessä asiaa helvetti. 3 on lämmintä. Niin, täällä oli aikaisemmin -2. On vähän viisasta lämpimää. Täällä on niinku ihan hellettä. Oot Varkaissa käynyt. Ei kun valinoa, uutta valinoa. Kato nyt. Ihan uudella pinnalla. Pitopinnalla. Tää on kitka. Se on hyvä kitka. Nää on halpoja. Kannattaa hakea. Meikä on tehnyt ton rekkamies. Tuohon paljon kyyssä. Pulju. On hieno. Laite. Joo. Voitaisiin taas kuvata, kun se mestari laittaa possupolvaa ajoa ja sit silleen ajata yhtään. Niin. Tiedätkö mitä? Lähdetään syömään. Lähdetään On syömään. nälkä. Isosti. Tästä tulikin nyt ACS-preppi. Elikkä kompakti olisi hyväksytty ACS:ään pääsiäisenä. Joo. Katsotaan. Kai se siitä. Hieman peltiä ja hitsilankaa ja pitkää päivää. Kyllä tää tästä